Pilvet roikkuu tuossa vuorten rinteessä. Nyt tunneli tullut. Mikä tunnelin nimi? Onko nimi? Se on Giesbach-tunneli. Eli Markus, nyt vuorten taakse kun lähdetään ajamaan. Niin. Just niin, siellä näitkö? Onko se Sola tai mikä se tien nimi on? Joo, se on se Sola, se Grimsel Pass on yli 2300 metriä, ainakin yli 2000 metriä. Ja, wir können zwischen uns ein bisschen halten, weisst du? Dass wir ein bisschen Spitze fahren. Ihan pesät iskemaan. Nee, wir müssen da nicht unbedingt einkehren. Da. Kuinka pitkä on tämä Sola? No nyt se aika pitkä on tästä, mutta sitten se aika lyhyt se menee alas. Jyrkkä alas. Tässä on semmoinen matala ja nousu. sitten mennään semmoista Komsin laaksoa pitkin ajetaan, se on tasasta. Ja se on Wallisin kanttoonia. Nyt kuljetaan monessa eri kanttoonissa. Tehdään meistä hartaasti klää. Ensin on Bernin kanttoni ja sitten on Wallisin kanttoni ja sitten on Tessin. Me lähdetään nyt 2 alpirivi yli. Ensin tämä Grimsel ja sitten se toinen on sitten se susta. Mistä asti tuo vesi tulee? Vuorilta? No vaikka mistä päin tämä. Täällä takana on se jäätikkö, jos sinne päin menet. Hotelli tuossa kivellä. Ja sitten tämä menee Tuuniin asti ja vaikka minne. Joo, tämä laakso tässä, me ollaan tästä, Sola on tästä 100 metriä ylhäällä. Tästä se laakso menee ihan Tuuni asti. Marja on siellä autolla. Siellä ylhäällä näet vähän pikkusta lunta tuli. Ehkä viime yönä. Kuinka korkealla tuo lumi on? Se on yli 3000. No, lähdetään. Tuo kiemura tuolla edessä on tie, joka vie toiseen laaksoon. Niin, se menee sinne. Eihän me tuota ajeta. Ei. Se on Furkhal. Nyt lasketaan Wallisin laaksoon. Niin. Hieno pätkä. Menne Hollantin päin. Se joki. Beim Furka-Pass oder dort beim Gletscher könnte man gehen. Ja tämä on lehtikuusta tehty tämä ja hirsitaloja. Lehtikuu, hirsi. Ja, mutta ajattele, siellä on jo 3 kerroksia talojena pystyy rakentamaan, mutta pieni huone, pieni talo, semmoinen malli. Tämä Ylävallista. Ylävallista.
Ihan täyskatolista tämä alue. Kuinka vanhoja taloja? 300 vuotta vanha ainakin, tai 400 myös voi olla. Niin. Ja sitten se erikoisjuttu, että tämä valkoinen reuna on joskus tämä, ja minä kuulin kerran, että tämä valkoinen väri voi erottaa sitten tämä paha henki. Että se on vähän semmoista. Jaa. Tämä Ei sanoppa vielä tämä musta väri, mistä se johtuu tässä hirressä? Se musta väri on tullut vain aurinkosta. Aurinko paistaa niin kovasti ja sitten tämä lehtikuu tulee sitten semmoista, lehtipuu tulee semmoista. Ja tämä meillä alueella Sveitsissä on vain tämä laakso, on näitä mustia taloja. Tämä on vähän semmoinen erikoisjuttu. Teenager den großen Tchaikovsky-Wettbewerb in Moskau gewonnen. Und dann war er der erste Stipendiat. Italian mutkissa olla uskomattoman paljon mutkuja. Action-kameralla. Ribelaska. Meillä on vain 3 palmaa nyt. Täällä on nyt monta tuli siihen runna. Mitä muita kuin palmu on näitä etelän puita? Puita. Tai pensaita. No, kastania puu on tässä. Mikä? Onko ne angripäiniäkin? Akaatsia-puita on. Akaatsia on. Ja sitten maronipuita. Niin. Mikä se tuo Kastania. viini, onko se pensas vai puu? Mikä viinikö? Viinirypä. Viini. Tämä Viini? on. Niin. Onko se tietty nimi Ei tuolla? ole puu. On sillä joku Viinikö? Amerikan, mikä tuo viinirypä. Mitä lajia? Tämä on se americana, tämä sortti. Tämä. Joo. Entäs tuo viikuna? Onko sillä nimi? Tämä mitenkä täällä on. On semmoisia, että ne on vihreä ja tämä on näitä sinisiä sorttia. Sitä voi tehdä. Ja sitten on vielä kakkipuita. Ja kakkipuu, se on semmoinen, sinun pitää maistaa se. Erikoinen. Kakkipuu. Kakki. Niin, siinä on semmoinen oranssivärinen hedelmä ja erittäin paljon vitamiinia. Ja imelä se on. Niin, vitamiini. Joo, en ole kuullut milloinkaan. Ne on tuolla takana. Joo. Montako viikunapuuta teillä? Yksi iso puu meillä. On hyviä viikunoita, on. Minäpäs lopetan tämän elokuvan tekemisen ja sammutan tämän kameran. Niin hyvä, Markus! Sen takia sitten mummu tuli Losone ja se oltiin siellä. Mutta tämä ei ole enää täällä, se muutti sitten Appenzell. Kuka tässä alun perin asui? Joku viimeisistä joku tyttö, mutta se suomalainen, rovaniemeläinen. Ja se hänen tyttö on ylhäällä ja se toinen tyttö tässä, tämä talo.
Jaa. Kaasa! Ollaan. Tarzan. Kaksi modellia. Joo, tässä on takana näitä kiviä, rauhokiviä. Tämä on se alkuperäinen seinä. Ja sitten tässä on katettu terassi ja se on kylmä. Ja tämä on tyypillinen Tessiinin talo. Tai niin. Ja sitten näitä. Ja vieressä on tämä. Niin, tämä oli myöskin vanha, mutta se on nyt tämä on nyt laitettu ihan uusi. Niin. Ja rapattu on tämä uusi talo. Niin, mutta vaikka se perusseinä on vielä vanha. Niin. Tämä on sitten se katu, miten se postiauto meni läpi. Yeah. Joo. Tämä oli se ainut tie tästä kylässä, että se meni läpi. Se oli yhtä kappea silloin. Niin. Joo, kyllä semmoinen tie. Kato tämä pinta, se tie, lattia, pinta. Joo, No mennään. ole. Joo. Buonasera! Buonasera. Yleinen vesipiste, joo. Joo, tämä on semmoinen vanha yleinen vesipiste. Ihan hyvä. Voi olla, että se on se Pyhä Giorgio, koska tämä kyläosa tästä on se Giorgio. Mm-hmm. Ja tässä on se Kamani. Tämä osa minä en oikein, Mutta tämä ei ole tuttu mulle. Mutta Locarno on vanha kaupunki, eikö niin? Tämä on se kirkko, yksi kirkko. Hän pani pikkusen aijaa, hetki pakki. Ai. Sanoppa sen nimi vielä. Mikä Madonna? Se Madonna del Sasso. Luostari tuossa alhaalla. Ja toi järvi tuolla takana on. No, mikä sano? Järvi tuolla takana. Joo, se on se Lago Maggiore ja siellä ihan takana on Ascona. Okei, kiitos. Siellä on se Maccia Delta. Se ainakin Locarnon nähtävissä on se tämä Madonna del Sasso. Se on semmoinen turistipaikka. Ei tarvitse maksaa. Niin, mikä tämä iso? Aloe vera. Se on ruukkukasvi, jos sua imeiset sitä. Lago de Maggioren rannassa. Nyt näkyy kohta ja hakkamat suoraan. Niin Markus, missä me olemme? Kerro sinä. Me ollaan nyt Madonna del Sassossa. Se tarkoittaa tämä Madonna, se on, mikä se Sasso on siellä? Fels. Kallio, niin. Kallio Madonnasta. Luostari täällä Locarnossa, se on nähtävissä. Täällä on semmosia. Tämä on se viimeinen ateria.
ajettu. Ei saa. Mitä? Meni. Kuka? 2 naista. Tänne ei kyllä joka turisti tule. Tämä on semmoinen paikka. Ei tule bussiautolla näin. Onko tämä vähän semmos sveitsiläinen ralli? Nyt me ollaan tässä Laaksossa, mitenkä se sanoo, Val. Se tarkoittaa Laakso. Mitäs nyt? Tässä. On sinne tuosta päässä, tuosta sorapenkki. Ei vaan Kyllä. mennä. Oho, joo se. Kyllä, kyllä. Kauheeta. Siinä. Vaikka pettäis kyllä. Kyllä siitä päästä. Älä lähde takaisin, se pitää tuo ottaa. Ei, minä voi. Häh? Minä lähden taakse. Peitä.